Tervehdys! Eikäs olekin mukava taas tämä syyskuun sää? Kansa vartoilee jo rokotekonetta kuin kahvilaiva Heraklesta Turun satamaan helmikuussa 1946. Ja pikkuhiljaa myös viranomaisten kriisitietoisuus kasvaa. Nimittäin alkaa valjeta, että saattaa olla, että rokotuksia annetaan virka-ajan ulkopuolella ja kenties jopa viikonloppuna. Nähtäväksi jää. No, täällä kotimaassa on sadellut anteeksi pyyntöjä vihdoinkin politiikan kentällä. Ja ihan oikeita anteeksi pyyntöjä, missä on pyydetty anteeksi sanomisia ja tekoja. Yleensä politiikan anteeksi pyyntö on sellainen, että siinä pyydetään anteeksi sitä, jos joku on pahoittanut mielensä, eli ikään kuin siirretään vastuu sille loukkaantuneelle, eikä oteta sitä itselleen, mutta hyvä näin. Hetken tässä jo ehtikin tulla ikävä Hiihtoliiton edesmennyttä Paavo M. Petäjää, joka, kuten muistetaan, pyysi Hiihtoliiton puolesta anteeksi liiton Suomen kansalle aiheuttamaa katastrofaalimaisen suurta häpeää. Siinä anteeksi pyynnön malli. Kunnissa on keskusteltu niin sanotusta koronalisästä, eli siitä, että pitäisikö esimerkiksi hoitajille, jotka taistelevat koronasodan etulinjassa, maksaa jonkinlaista likaisen työn koronalisää. Ja tulihan se koronalisä sieltä, mitä nyt lipsahti vaan eläkeläisille, kun kuntien eläkevakuutus meni vahingossa maksamaan tammikuun eläkkeet jo näin joulun alla. En kyllä itse hirmuisesti panisi hanttiin, jos joku maksaisi tammikuun liksat jo viikko ennen joulua, mutta jokainen taaplailee tyylillään. Hallitus pääsi kuin pääsikin sopuun kiistellystä 55 vuotta täyttäneiden työllistämisedellytysten kohentamisesta. Ja jostain erikoisesta syystä vasemmistoliitolle varattiin tässä jonkinlainen marttyyrin rooli. Ikään kuin asia ei olisi ollenkaan sosiaalidemokraateille hankala. No, ehkä tässä kävi niin, että tien raivaajina toimivat kaikesta huolimatta kuitenkin keskusjärjestöt SAK, STTK ja Akava, jotka jo kesken päättyneissä työmarkkinajärjestöjen tuloksettomissa neuvotteluissa vilauttivat ikään kuin vihreää valoa tämän kuuluisan eläkeputken poistolle. Aika näyttää sitten, realisoituuko tämä kannatukseksi johonkin suuntaan, mutta aika vähillä nurinoilla loppujen lopuksi tämä hanke on mennyt. Ruotsin television mukaan viranomaiset haluavat tehdä vielä kerran uusia sukelluksia Estonia aluksen hylylle selvittääkseen, että mitä ihmeen reikiä Estonian kyljessä oikein on. Näin maallikkona voisi tietysti ajatella, että jos keulavisiiri irtoaa, niin se saattaa jonkunlaisen klommon siinä irrotessaan tehdä myös laivan kylkeen, mutta tämäkin selviää varmaan sitten ajan kanssa, jos tällaisia sukelluksia lähdetään tekemään. Brexit-neuvottelujen kohtalo ratkeaa viikonloppuna. Tuleeko siis sopimukseton ero vai sopimuksen kanssa? Ja tämä huolestuttaa tietysti brittejä sikäli, että pääseekö pukki matkaan? Ja millä eväillä Britanniaan? No, on tietysti koronaa ja muutakin tässä, mutta onneksi briteillä on myöskin omakin pukki, nimittäin Norwichissa. Teemu pukin matkaan jo käy.